käsitellä teiltäisen pokin chocolate flavori. Tää sisältää... No kaikki turhaa sillä väliä. Nyt mä maistan, täällä on aika paljon pokeja yleensä sisään, mut mä en syödä näitä aika paljon. Ei no syödä, mä huija. Rölläsi. Tää on tällaisia, katso. Tällaisia ikkuja. Mä maistan. Tää on niin sanotaan aika hyvää. 5/5!